miljoona molekyyliä kainaloiden suojaksi. Jonakin päivänä tarvitset niitä. Rexona Men Power. Anna Abro tässä, moi. Lataa mun uusin biisi nyt Saunalahden musakaupasta. Juuri niin. Saunalahden musakaupasta lataat Annan ja muidenkin biisit kokonaisina puhelimeesi ja tietokoneellesi. Nyt vain 95 senttiä kappale. Fiksu hoitaa homman toisin. Koulun alunkin. Nokia 6300 2 megapikselin kameralla ja MP3-soittimella 239 euroa. Syksyn suursuosikki Nokia 2626 FM-radiolla ja MP3-soittoäänellä 69 euroa. Markan talo. This is so well amazing country you've got here, Hamish. Aye, sonny. We are right there, laddie. Ah, see the new bomb. I'm pure missing him. And supernopea Elisa-laajakaista. Kyllä koti on hieno paikka. Aye, laddie. Vahvista vastustuskykyäsi. Juo joka päivä Valio Ketilus tehojuoma. Se sisältää Lactobacillus GG-maitohappobakteeria, jolla on tehostaan eniten tieteellistä näyttöä maailmassa. Täällä asuvat niemiset. Jappe, Niina, Päivi ja Paavo. Japella on paljon kavereita, joihin hän pitää yhteyttä omalla persoonallisella tavallaan. Vaikka etäisyyttä Espanjaan vähän onkin. Niina ja Päivi turvautuvat mummon apuun monissa arjen kimuranteissa tilanteissa. Paavo puolestaan joutui jäämään ylitöihin, mutta sellaistahan se nykyaikana on. Ja juuri sellainen on myös Niemisten laajakaista. Minun Sonera. Laajakaista, josta riittää vauhtia elämään. 15 miljoonaa lasta on menettänyt AIDSille vanhempansa. Madalitso on yksi heistä. Hän tarvitsee sinun apuasi. Juuri nyt UNICEF tarvitsee 1000 uutta lahjoittajaa. Ryhdy kuukausilahjoittajaksi lähettämällä viesti lapsi numeroon 173175 tai osoitteessa www.unicef.fi.